Sitten on vaikea sanoa omia mielipiteitä, kun puhuu jostain tunteista. Kun tunteet ei aina ole mielipiteitä. Kun sä puhut rakkauselämästä, sä puhut jostain lapsista ja jotain muuta, niin silloin tunteet vääristää sun mielipidettä. Mutta kyllä sulla silloinkin voi olla joku mielipide, mutta silloin tunteet on vaikuttanut siihen mielipiteeseen. Et se ei ole enää niin helpporasti silloin, kun tunteet tulee mukaan. Mutta silloin, kun ei ole tunteet mukana ja silloin, kun puhutaan vaan asiaa, niin silloin se on helppo sanoa oma mielipiteensä. Ja siitä mä pidän kiinni, muistakaa se. Kiitos kaikille, että jaksatte katsella mun video. Tänään mä haluan puhua edes tärkeästä asiasta. Ja se on se, että saako sanoa ja pitääkö sanoa aina oma mielipiteensä. Mä oon tottunut elämäni varrella siihen, että mä sanon suoraan sitä, mitä mä ajattelen. Mutta tiedättekö te mitä? Että poliitikko ei oikeasti saa aina sanoa suoraan, mitä se ajattelee. Koska jos hän sanoo suoraan, mitä hän ajattelee, niin se analysoidaan. Ja käydään kiinni, hän sanoi näin, koska hänestä ei tullut ministeriä. Hän sanoi näin, koska hän ei ole käynyt ryhmäkokouksissa. Ei se ole niin. Mä sanon oikeasti sitä, mitä mä ajattelen. Ei silloin mitään tekemistä sillä, että onks musta tulossa ministeri vai enkö musta ole tulossa. Parhaitenhan musta tulisi ministeri, kun mä en sanoisi omia mielipiteitäni. Ja myötäilisin aina puolueenjohtoa ja kaikkia muitakin. Ja olisin jees mies joka paikassa, jota mä en halua olla. Mun mielestä on rehellistä se, että sanoo sen, mitä ajattelee. Mä oon huomannut sen, että sit etsitään syytä jostain ihan muusta kuin siitä asiasta. Kun mä viime viikonloppuna puhuin Savon Sanomista, päättäjät mahtuu pikkubussiin, niin silloin alettiin selittää, että mä en ole käynyt ryhmäkokouksissa, kun on päätetty, jotta ei siellä mitään päätetä. Siellä vaan keskustellaan asioista. Tai sitten on joku muu syy, miksi mä sanon näin. Mä voin kertoa teille kaikille. Mä sanon oikeasti siksi, että mä oon jotain mieltä. No mä annan teille esimerkin nytte. Yritystukityöryhmä on istunut puoli vuotta. Pekkarinen on ollut puheenjohtajana. Vähän aikaa sitten hän sanoi, että hän ei ymmärrä, miksi hän joutui siihen puheenjohtajaksi. No hänhän olisi voinut kieltäytyä, jos hän ei halua siinä olla. Sen jälkeen yritystukityöryhmä istui. 4 miljardin yritystuista piti karsia jotain. Mutta tämä poliittinen systeemi, mikä meillä on tällä hetkellä, kertoo sen, että tämä ei toimi, koska ei saatu aikaa yhtään semmoista asiaa, joka oitas voitu karsia 4 miljardista. Ja sitten Pekkarinen sanoi siihen loppuun vielä, että melkein kaikista päästiin yhteisymmärrykseen. No mun mielestä ei päästy oikein mistään yhteisymmärrykseen, kun ei saatu yhtään yritystukea purettua. Niitä pitäisi purkaa ihan valtavasti ja sijoittaa ne ihan uudelleen. Maailma on muuttunut, ei kaikkea pidä koko ajan tukea. Mutta tällä poliittisella systeemillä, kun parlamentaarinen, eli kaikista puolueista istuu ihmisiin siinä yritystukiryhmässä, niin ei ne mitään aikaa saa. Ei se voi toimia näin, että sä et voi sanoa omaa mielipidettäsi. Mä oon sanonut sotesta mun oman mielipiteeni. Tällä hetkellä mä en ole löytänyt vielä mitään syytä, mikä olisi semmonen, että mä painaisin sitä jaa-nappia. Mutta mä haluan nähdä, mihin tämä kehittyy, minkälainen siitä lopullisesta sotesta tulee. Kun mulla on tultu selittää, miksi mun pitäisi painaa jaa-nappia, niin on sanottu, että tätä on niin kauan vatvottu, että joku päätös pitää saada, tai että jos seuraava hallitus tekee sen, siitä tulee huonompi. Kukaan ei tule perustelemaan mulle, että sote pitäisi hyväksyä siksi, että se on hyvä, että koko sote on hyvä. Kukaan ei perustele sitä, että hyväksyttää sote, koska se on niin hyvä. Mutta mun on pakko saada sanoa oma mielipiteeni. Kansa on valinnut mut ja mun on saatava sanoa se mielipide, mitä mä oon mistäkin asiasta. Ja mä en tuu antaa siitä periksi ja siihen ei liity mitkään muut asiat. Se ei perustu siihen, että sitä, tätä. Muistakaa. Se on helpompi sanoa oma mielipide, sanoa se asia niin kuin se on, ja silloin pystyy nukkuu yönsä hyvin, kun aina miettii sitä, että mä sanon siksi tai mä sanon täksi. Muistakaa, sanokaa oma mielipiteeni, se helpottaa. Nyt kun näitä videoita on tehty sentään aika pitkä aikaa,
niin tietysti missä mä oon tyytyväinen, että mä saan oikeasti kertoa, mitä mieltä mä oon. Se voi olla, että kaikki ei tykkää siitä, mutta mä tuun jatkossakin aina kertomaan sen, mitä mieltä mä oon. Ja mä toivon, että mä pystyn antamaan jotain mun mielipiteilläni teille, koska mulla on kokemusta aika monesta asiasta. Joskus hyviä, joskus huonoja. Mutta ne pitää kertoa hyvinä ja ne pitää kertoa huonoja.